kaikki robottiviikon puuhamiehet ja naiset. Nyt kun olette järjestämässä robottiviikkoa, niin haluan meidän robottien puolesta esittää teille nöyrimmän kiitoksen siitä, että meidät robotitkin on huomioitu osana tulevaisuuden yhteiskuntaa. Lisäksi kiitokseksi haluan esittää teille pienen tai chi-performanssin. Ruumiini saattaa olla hieman ruosteissa, mutta kiinnittäkää turvavyöt, koska nyt mennään. Kun tuli hiki. Valitettavasti en pääse paikalle suunnittelemaan robottiviikkoa, mutta toivottavasti piditte esityksestäni ja toivon teille menestyksekästä kick-offia.